Näin on saatu Liigapörssin ensimmäinen jakso paketti ja pörssitevissä lähdetään jakelemaan kakkosjakson vinkkejä. Ja me on tuttu ja turvallinen Sami Hoffreimin paikalla. Hoffa, sä et varmasti halua käydä ensimmäisen jakson vinkkikenttää läpi. Onko pakko käydä? No voidaan jättää väliin. Mennään suoraan asiaan. Tästä oli vähän keskustelua, niin Hoffa ei oikein lämmennyt sitä. Ei kehtaan olata nyt ihan täysin kuitenkaan. Joo, mutta mennään näihin uusiin. Niin herra, hyvä aloittaa vaikka hyökkäistä. Hyökkäistä? No itse asiassa ne oli hinnoiteltu. Siihen malliin tuli aika vaikea valita semmoista tiukkaa kolmikkoa, mutta lähdetään tämmöisellä triolla kuin Mikko Rantanen TPS. Nuori sälli, Tepsin parhaimpia pelaajia alkukaudella, tasaisimpia suorittajia. Niin kuin puhuttiin aikaisemmassa lähetyksessä, niin tämmöinen potentiaalinen voimahyökkäjä on pikkuhiljaa tulossa sieltä, että läpimurtokausi. Mennäänkö suoraan heti eteenpäin? Eteenpäin vaan. Mietin pitkään Jaakko Rissasen ja Tommi Jokisen välillä. Ja mä otan Tommi Jokisen siitä syystä, että mä voin ottaa sit Janne Keräsen tuohon kolmanneksi, joka on sitten taas Jaakko Rissasen tutkapari Kalpasta. Mutta Tommi Jokinen tämän Spina McIntyre-ketjun kolmas lenkki. Ei ole tehnyt pisteitä samalla tavalla, mutta tosi taitava jätkä. Ja ei ole vielä tehnyt kuin yhden maalin muistaakseni, mutta paikkoja on ollut enemmän. Ja tällaisesti niin vastuu on lisääntynyt, niin mennään Jokisella. 3,50 hinta, erittäin hyvä. Ja kolmantena Janne Keränen, tosiaan Jaakko Rissanen, joka pelaa mun mielestä loistavaa kautta tällä hetkellä. Janne Keränen pelaa tuossa vasemmalla laidalla. Pari pistettä taitaa olla tällä hetkellä plakkarissa, 3 tehopistettä, mutta parempaa odotettavissa. Saa paljon vastuuta pelaa ylivoimalla ja selkeästi niin maisemanvaihdossa on piristänyt Janne Keräsen pelaamista. Et siinä olisi niin tämä kotimainen hyökkäyskolmikko. Toi rupeaa kuulostaa ihan hyvältä. Niin kuin kuosti viimeiskin paperilla kaikki. Paperilla erittäin hyvältä, joo, mutta kyllä. Katsotaan käytännössä sitten. Mennään sitten puolustukseen, ketä sinut sieltä löytyy? Yllätys. Peter Zamorski, eli Bluesin viivapelote, joka harjoituskaudella osoitti olevansa oikeasti kova pelimies. Tulee tekemään paljon pisteitä, se on bombshaker, niin kuin Tami sanoisi. Ja hän on tällainen pelaaja, jota Blues on kaivannut tuolta pakistosta. Ylivoimalla täysin korvaamaton pelaaja, laukoo kovaa, syöttää hyvin. Liigapörssi aika ihanteellinen pelaaja. Ja sitten samalla tematiikalla otetaan toinen pakki, Adam Masur, 3,30. Ei ole vielä verkot heilunut, mutta se on vaan ajan kysymys. Laukoo paljon. Vähän viime kaudella oli havaittavissa semmoista pientä taantumista, mutta on nyt tänä vuonna taas se sama Masur ollut enemmän mitä Kalpassa sillä aikana, eli viivapelote. Ja mun mielestä nämä kaksi jätkää tulee tekemään tämän joukkueen pisteestä varmaan valtaosan, jos vaan pääsevät iskuun niin sanotusti. No säkin rupes kuulostaa paperilta ihan hyvältä, niin mites tolppien väli? Ketä sä oot hakenut? Siinä on kaksi vaihtoehtoa. Länsirannikolta Rajan Sabolski tai Rasmus Rinne. Se on sit makukysymys, kumman noista ottaa, mut kyllä mä silti lähden Sabolskin kelkkaan. Lukko on koko ajan parantanut pelaamista ja ne on noussut nyt tuonne sarjan kärkeen tai lähentelemään kärkipaikkaa ja odotetusti Lukko on tämän sarjan laadukkaimpia nippuja, puolustaa hyvin, vaikka 5-5 pelaamisessa on ollut toistaiseksi vielä ongelmia, mutta se on koko ajan menossa, laiva kääntyy oikeaan suuntaan ja Sabolski on ton joukkueen ehdoton ykkösveskä ja tämän liigan parhaita veskareita, aika helppo päätös. Siinä oli toi nippu, mutta jos mietitään aukkautta tähän asti, niin muuten, niin ketä sulla on jäänyt mielen päälle, jos otetaan niin Kantolan pistetehtailut ja Spinan pistetehtailut lukuun pois? Yksilöistä vai joukkueena? Yksilöistä tulee mieleen, no Spina tietysti niin kuin sanoit, mutta McIntyre on ollut kans tuossa Saipassa semmoinen, joka on pistänyt silmään. Sitten siellä on nuoria pelaajia on paljon tullut puolustajista. Joonas Lyytinen on ottanut niitä harppauksia, mitä odotettiin Kalvasta. Otsa Rantakari Bluesissa kans sama homma. Pelannut hyvin. Rasmus Rinne totta kai tämän kauden sensaatiopelaajia mahdollisesti. Et siellä on semmoisia pelaajia paljon, jotka on saanut vastuuta ja pystynyt kantamaan myös sen vastuun. Elikkä ei tässä nyt sen, niin tuossa ne varmaan ehkä ne suurimmat, mitä nyt äkkiseltä tulee. Kiitos Hoffa, jatketaan sun kanssa taas. Ei tullut mustaa hevosta. Ei tullut mustaa hevosta. Saat mennä noilla tämän kerran. Niin. Mutta jatketaan sun kanssa taas toista. Ja käyköhän tekemässä uusia joukkueita kakkosjaksolle, mikä alkaa tiistaina, eli liigapörssi.fi ja joukkueen vaan kasaan.